Mä luulin, että sä nukut. En mä mitään nukkunut. Sehän on laitu. Sängyssä. Oot sä leikannut mut huumeissa? Se kuulostaa varmaan pahalta, mutta sama vahinko olisi voinut käydä muutenkin. Sattuuhan sitä, kun piri virtaa ja järki seisoo. Mä oon ollut pitkä aika ilmankin. Älä nyt viti liioitella. Ole kerrankin kunnon narkkari. Olet ensimmäinen, jolle on aiheutunut minkäänlaista vaaraa. Ymmärrän. Mutta tuus tyttö kyytiin, koska mun mailla seisoo. Ja hei! Ei tässä nyt ole kysymys sun elämän ilosta, vaan potilaiden seksistä. Eli jos mä en saa... Niin. Sulla on vielä aikaa poistua täältä, ellet sä välttämättä halua joutua makuuhuoneeseen. Sinne meni! Iltaa. Toin sulle luettavaa. Saakes kulumaan? No kiitos vaan. Laita ne lehtihyllylle. Mikäs on vointi? Vähän pervoihoa. Eipä ole ainakaan ylimääräisiä esineitä perseessä. Niin, ajatella, että tuommoista pääsee tapahtumaan. Mutta onneksi nyt oli vaan joku makkara, eikä esimerkiksi Kristo. Mä menisin päästä makuuhuoneeseen. Katarinan töppäilyjä vielä takia. Vahinkohan se oli, ja Katarina varmaan itekin. Intohimoinen. Mutta pääasia on, että sä oot nyt Karvanen. Mä en sääliä sitä näistä kohtaa tunne. Mä ymmärrän kyllä, että sua... Himottaa. Yhtä lailla ne kirurgitkin on inhimillisiä ja erehtyväisiä, niin kuin me kaikki muutkin. No ei kai. Ja sitä paitsi ne joutuu työskentelemään kovassa kiireessä. Kristo! Alla. No ehkä se on... Silti mun on vaikea antaa anteeksi. No eihän se helppoa oo. Vaikka kyllä sä itekin oot saanut aika paljon... Eestä ja takaa. Niin. Kuinka sä silloin siihen pystyt, kun mä käytännössä katsoin tyhjensin sun kassit. No, kai mä ajattelin, että sä oot jollain tavalla sairas, etkä vois sille yhtään mitään. Kukin röllityttö. Se on kyllä totta. Mutta olisi silti sulta teko. No en mä tiedä. Mä ajattelen, että ihmiset voi muuttua, kun niille antaa... Kiivaa! Tuus tyttö kyytiin. Potilas. Sanelu alkaa. Potilas Ismo Laitela. Seksistä. No niin. No onneksi sulle ei käynyt pahemmin. Arvaa vaikka niin kuin näin se sonne ilman kohti. No kyllä mä nyt ymmärrän, että miksi sä palkkasit Paulan kaupalle. Koska sun oli pakko. Ei. Nyt sä käsitit ihan väärin. Mun pomo on käskenyt mun levätä ja minähän lepään. Sattuuko sua pahasti? Ei kun vaan seisoo. Toisit sä mulle huumeita? Joo, totta kai. Mähän voisin auttaa sua. Ihan niin kuin Paula. Hyvä on. Nousut alas. No, eihän mulla muuta olekaan. No. Katsotaan sitä sitten. Että jos mä en saa... Tanja takahuoneeseen vähän. Siinä on herkkua teille molemmille. Pyyspalla.